Pasi Merisaari, kitaristi, laulaja. Paras muisto Grainista. Tulossa. Kuinka kauan soittanut, Herra Jumala? Hyvä kysymys. Varmaan koko ikäni ja liian vähän aikaa. En tiedä, 4-15-vuotiaana varmaan aloittanut erilaisilla soittimilla ja siirtynyt kitaraan sitten, kun huomasin, että se on se ainoa oikein. Eli liian kauan ja liian vähän aikaa yhtään. Macarena. Mikä helvetin Macarena? Ei vitsi. Kyllä mä sen biisin muistan. Ei se kyllä lähde lonkalta. Se on niin kaukaa mun sielun maisemasta.